Warna bening kayaknya kalau tuh jatuh. Ada bening. Ai ada eyebrows. Mitä te pelleilette? Niin. Niin, mä huomaan, mutta mikä leikki? Me ollaan jokivarressa. No, mata kata kita tutut. Joo, mä voin neuvoa. Ada. Mä voin Wow, neuvoa. ada eyebrows. Eyebrows. Tää on niinku toi... Tätä kulomentia. Niinku... Oh, I like that. Oh, vielä voi olla täällä tässä kohdassa vielä joku eri niminen, mutta tuolla tässä on kulomentia. Tässäkin kulomentia. Joo, toi. Niin... No tästä on... Mantsala. Mantsala. Sitten kääntyy... Niin Mäntsälässä oltiin pelaamassa. Ai kumpi teistä pelaa? Sinä? Molemmat pelaa. Niin Samuelille ei oikein. Oli 2 vaan pelaajaa sitten. No voiko tylsää? Otatko sä video? Okei.